Täällä. Ei pysty sanomaan. Pyöritään. Nyt me pyöritään täällä metsässä. Kyllä tää on... Kattokaa vähän ihmiset tätä maisemaa, hä? Kattokaa nyt lohjalaiset. Niinku ylhäältä ja... Nyt niinku alhaalta. Tää on muuten kaunista, kun kaksi miestä... Ei ne sitä nää! Hytystä! Joo, keli on hieno. Korkeuserot on aikamoiset. Mahtava homma. Ei pyöritä enempää, menee pyörityksiin. Eikö toiseen? On tää hieno. Oh, tää tultiin hirveen alamäki äsken, semmonen todella flow ja sitten ei niin flow ylämäki. Eli toi, joka on tossa takana, tultiin alas. Joo, ja... aivan mieletön pätkä. Ja itseasiassa toi tultiin ylös, toi jyrkänne. Joo. No niin, tämmöstä reissua. Nyt mä en jaksa enää kuvata. Ei niin.